Puta! Minulla on kalvahuuha. Anna tänne, anna. Tervetuloa päivittäisen viikot puolivuosisataisen olusvlogin määrä. Te näette, ollaan taas vähän eksotisissa olosuhteissa. Meillä on spessupäivä, kun meillä on pussikaija spesiaa! Pussikaija! Tänään me juodaan... Ei juoda. Ei glasin pesy nestettä! Apa, ei me apaa. Ei apaa! Ipa! Ei! Tolkun ipa! Tolkun ipa! Ei ipaa! Paalea lahkeria! Se oli vielä pullon jäljellä. Ei, mä rakastin. Mä rakastin sua. Aina kunnon halimörökölli. Sammutaan vaan. Sammutaan auki sen nyt. Sammutaan vaan. Ei ku. Sammutaan vaan. Mä löysin Anopin kausarit